Once upon a time, there lived a girl named Netta, who felt overwhelmed by the noise and brightness of the modern world and city life. Seeking solace, she found peace in the quiet embrace of a century-old house, the enchanting beauty hidden within the forests, and the freedom to live a tranquil life. Welcome to this enchanting tale. Mä tulin metsään hakemaan mulle vähän mustikoita. Ja täällä oli tosi vähän mustikkaa, mutta löytyi jonkun verran kantarelleja. Mutta ei kauheasti mustikkaa eikä puolukkaa. Tällä syksystä metsässä on niin paljon syötävää. On siis puolukat, on lakat, on mustikat, on sienet, on kaikki. Ja sitten jos niitä löytää, niin ei raski jättää niitä metsään. Niin mä otin nyt niitä mukaan. Mä sitten pakastan niitä. Mulla on nyt kotona jonkun verran. Niin mä laitan niitä sitten pakkaseen talven varalle.